Hei vaan Kinoksesta, ja tänään on se suuri päivä, milloin julkaisemme Kinoksen teeman vuonna 2014. Tuossa jo vähän oli vihjettä siihen, ja varmaan nokkelimat jo arvasivat, että mistä teemasta on kysymys. Ja myös tämä niin ja teema Kinoksessa 2014 on nostalgia. Eli jos teillä on jotain elokuvia tähän liittyen, niin lähettäkää niitä Kinokseen. Ja muistakaa, että myös tämä hetki voi olla tulevaisuuden nostalgia. Mutta mennään muistelemaan viime vuotta tässä nostalgiahengessä. Hauskoja elokuvahetkiä ja siinä oli viime vuoden Kinoksesta paloja. Nettisivut ovat avautuneet, uudet sivut, ja sieltä voi hakea tällaisen lomakkeen ja täyttää sen sitten ja lähettää sen meille hyvin täytettynä. Ja siinä ilmenee eri asiat, mitä on tulossa. Tai siis se voi ladata sieltä ja tulostaa ja lähettää teoksen kanssa. Joo. Ei muuta kuin ei muuta kuin kinasto. Ei muuta kuin kinostalgisiin tunnelmiin.